Koirasi parhaaksi laadukkaat ruotsalaisvalmisteiset koiriemme kuivaruuat aina pennusta veteraaniin. Turkki, käpälät ja fysiikka kunnossa, kun ravinto on kohdallaan. Muun muassa näyttelyssä hyvin menestynyt Karjalan karhukoira Uros Urvarin Moska syö Mastersjaktia. Moskan omistavat Jussi ja Jorma Tenhunen Suonenjoelta. Turkista sen näkee, mikä Moskalle maistuu. Huomioithan koiran ja myös itsesi turvallisuuden automatkan aikana. Silloin valintasi on vahvarakenteinen kuljetusboksi. Kaiken kokoisille koirille löytyy sopivan kokoinen kuljetusboksi. Elementtitarha käyntikortti koiran kotiin. Onpa polttopuutarpeesi sitten takkapuu tunnelman luojana, leivinuunissa ruuan tuoksun tuojana taikka pannuhuoneessa kodin lämmön antajana. Valintasi on aito koivuklapi. Unohtamatta esim. Savusaunan lämmittäjiä, joille tarjolla leppä kautta haapa sekaklapia. Puut kaadetaan pääosin motolla, jolloin kuivuminen on tehokkaampaa, kun kuori rikkoutuu jo tekovaiheessa. Samoin puut syttyvät vaivattomammin. Valittavanasi joko säkkiin pakattu tai irtonainen klapi. 60 litran verkkosäkit vievät vähän tilaa ja ne on helppo varastoida. Toimitamme puut kotiovellesi tai voit noutaa ne myös itse.